Mun nimi on tosiaan Matti Minkkinen ja mä puhun teille tämmöisellä otsikolla kuin digitalisaation jaetut mielikuvat. Ja ajatuksena oikeastaan puhua ehkä ennen kaikkea tämmöisestä, mitä mä kutsun kriittis-analyyttiseksi tulevaisuuden tutkimukseksi. Pikkasen tämmöinen nimihirviö, mutta tällainen, joka tosiaan tässä mun väitöskirjatyössäni niin on tällaista kehitellyt, ja pakko sanoa nyt tämänkin kokouksen tässä kontekstissa, että musta tuntuu, että mitähän täällä on 50 ihmistä, niin mä luulen, että mä en puhu mitään ihan hirveän uutta tälle yleisölle. Mä luulen, että täällä on 10, ehkä 20 ihmistä, joka voisi puhua suurin piirtein samat asiat vähän eri sanoilla. Eli siinä mielessä mä haluan lähinnä tuoda ehkä tämmöistä omaa jäsennystä ja sellaista tähän tietyn tyyppiseen tulevaisuuden tutkimukseen ja nimenomaan tämmöisenä alustuksena, että heittää tämän tällaisena niin kuin keskustelun avauksena, että mitä te olette mieltä, että miten tällaisesta voisi olla hyötyä ja mihin tällaista voisi hyödyntää muuhun kuin väitöskirjoihin mahdollisesti. Niin tämä on tavallaan se tausta tässä, että en halua tavallaan, vaikka näissä usein on aina hirveän suurelliset otsikot näissä alustuksissa, niin en halua väittää, että olisin keksinyt jotain täysin uutta. Kulku on suurin piirtein tämä, eli 2 osaa. Puhun ensin tästä kriittis-analyyttisestä tulevaisuuden tutkimuksesta ja sitten hiukan sovelluskohdetta, oikeastaan tällainen niin kuin pintaraapasu. Pari asiaa tuosta mun väitöskirjastani, missä mä sovelsin tai käytin tämän tyyppistä lähestymistapaa yksityisyyden suojan muuttumisen tutkimiseen Euroopassa. Erityisesti yleisen tietosuoja-asetuksen tähän siihen prosessiin liittyen, joka EU:ssa hiljattain tapahtui. Jotain mun taustastani on yhteiskuntatieteissä, mä olen sosiologiasta tehnyt ensimmäisen tutkintoni, ja mä luulen, että se värittää, että kun tulevaisuuden tutkimus on niin moninainen ja monitieteinen ala, niin se värittää tämä yhteiskuntatiedetausta hyvin paljon mun lähestymiskulmaa tähän tulevaisuuden tutkimukseen. Ja samalla lailla kuin Sofi Kurki, niin väittelin tulevaisuuden tutkimuksesta hiljattain viime keväänä Turun yliopistosta, ja olen työskennellyt projektitutkijana, hetken aikaa yliopisto-opettaneen ja nyt sitten ensi vuoden alusta niin erikoistutkijana. Ja tutkinut erilaisia asioita, mutta tässä nyt relevanteinta ehkä tämä yksityisyyden suojan muuttuminen, joka on tämä väitöstutkimuksen aihe ja missä mä oon tätä lähestymistapaa kehitellyt. Semmoinen aika tärkeä lähtökohta mulla on se, että näen, että tulevaisuuden tutkimus on muutakin kuin tällainen metoditiede. Ja voi olla, että tämä ei siis tavallaan, taas täytyy muistaa tämä niin kuin kohderyhmä ja yleisö, että voi olla, että täällä on, kukaan ei väitäkään, että se olisi pelkkä metoditiede, mutta joskus törmää sen tyyppisiin tavallaan ajatuksiin, että tulevaisuuden tutkimuksen kehittäminen on ennen kaikkea metodien hiomista ja näin, niin minua jotenkin kiinnostaa sen tyyppinen tulevaisuuden tutkimus, jossa kuitenkin myös tutkitaan jotain substanssiaihetta. Eli pyritään jonkin tyyppistä esimerkiksi muutosta tai jotain ilmiötä tutkimaan. Ja mä näkisin tämän 2 tämmöistä näkökulmaa oikeastaan. Tulevaisuuden tutkimuksen voi nähdä jonkinlaisena lainausmerkeissä muutoksen tieteenä, eli että me tutkitaan muutosta eri tasoilla, erilaisissa konteksteissa. Ja toisaalta tulevaisuuden tutkimus tutkii nykyisiä tulevaisuuskäsityksiä, tulevaisuuskuvia, tulevaisuusasenteita. Ja tämmöisellä ylätasolla niin minua kiinnostaa se, että miten näitä näkökulmia voidaan hyödyntää ja tavallaan yhdistää. Ja erityisesti ehkä nyt tähän digitaalisen murroksen, teknologisen sosioteknisen muutoksen ymmärtämiseen. Eli tämä muutosnäkökulma, tämmöinen ajallinen kehitys ja sitten nämä tulevaisuuskäsitykset. No tässä digitalisaatio-dataistumiskehityksessä niin ihan taustana on se, että datan määrähän kasvaa ja on kasvanut räjähdysmäisesti. Ja se niin kuin, ei pelkästään määrä, vaan sen niin kuin merkitys ja tällainen niin kuin taloudellinen arvokin
arvokin on koko ajan kasvamassa ja esitetään huimia visioita siitä, että miten vaikka Euroopan datatalous tulee kehittymään tulevaisuudessa. Eli tässäkin tietysti näkyy tämä, että tulevaisuuskäsitykset niin kuin pyörii mediassa ja niin kuin päättäjillä ja näin, että esitetään, tavallaan pelataan niillä tulevaisuuskäsityksillä, mutta kuitenkin me tiedetään, että jo nyt tämä dataistuminen ja tämmöinen datatalous on totta, että se ei ole tulevaisuutta, vaan se on tätä päivää. Niin kiinnostaa se, että miten tulevaisuuden tutkimuksen, voi sanoa uudet suuntaukset tai ikään kuin tämmöinen niin kuin nykyaikainen tulevaisuuden tutkimus, miten se voi auttaa tämän ilmiön ja tämän tavallaan ilmiökentän ymmärtämisessä. No, hyvin karkeasti, kun ajatellaan tulevaisuuden tutkimusta, näitä jaotteluja on olemassa aika paljon, että miten tulevaisuuden tutkimusta voidaan laittaa erilaisiin lokeroihin, ja ne ei yleensäkään ne ei tee oikeutta tämän kentän ja tämän alan moninaisuudelle. Mutta yksi tämmöinen karkea jako, missä nyt painotetaan tällaista niin kuin sitä, että kuinka paljon epävarmuutta, kuinka paljon kompleksisuutta otetaan huomioon, niin voidaan tällainen yksinkertaistaen nähdä, että yhdessä päässä on tällainen niin kuin todennäköisten tulevaisuuksien tarkastelu, sen tyyppinen tulevaisuuden tutkimus, jossa ylipäätään käsitellään todennäköisyyttä. Eli se on niin kuin relevantti kysymys, että miten todennäköisiä jotkut ilmiöt on. Niin siitä tavallaan sitten, kun mennään pidemmälle epävarmuuteen, niin mennään tällaisiin mahdollisiin tulevaisuuksiin, skenaarioihin, toisaalta myös visioihin. Ja sitten voidaan nähdä, että kriittinen tulevaisuuden tutkimus menee vielä pidemmälle siinä, että ei välttämättä nähdä niin relevanttina edes tämmöistä niin kuin skenaarioiden, tällaisten jotenkin fiksattujen skenaarioiden kehittelyä ja lausumista, vaan pikemminkin pyritään avaamaan tulevaisuutta. No tämän lisäksi mun nähdäkseni niin voidaan erotella se, että onko painotus enemmän siinä, että halutaan analysoida kehityskulkuja, tällainen ikään kuin analyyttinen painotus, vai enemmän se, että pyritään proaktiivisesti vaikuttamaan. Ja se on tuollainen tavallaan pidemmälle menevä jako tuossa. Eli kun puhutaan todennäköisistä tulevaisuuksista, niin voidaan olla enemmän tällaisessa ennusteiden maailmassa, hiukan ehkä lainausmerkeissä, tämmöisessä ennustavassa, tai sitten tämmöisen rationaalisen suunnittelun maailmassa. No sitten on skenaarioita, visiotyötä, joka liikkuu enemmän tai vähemmän mahdollisissa tulevaisuuksissa. Ja se, mikä mua erityisesti kiinnostaa itseäni, ja tämä on ehkä kaikki sitä, että mä yritän niin kuin positioida omaa työtäni tulevaisuuden tutkimukseen. Että mä en halua väittää, että pystyisin tätä kaikkea jotenkin käsittelemään, niin mä yritän löytää tuollaista niin kuin kriittis-analyyttistä lokeroa tuolla, joka ei mene kuitenkaan sellaiseen niin kuin transformatiiviseen, täysin uuden tulevaisuuden avaamiseen, tämmöiseen proaktiiviseen, vaan pikemminkin pyrkii analysoimaan niitä tulevaisuuskäsityksiä, joita on, mutta ei kuitenkaan sitten ole tällaista niin kuin skenaariotyötäkään. Tämä on se jotenkin semmoinen lokero, minkä mä näkisin hedelmällisenä, ja yritän tässä sitä jollain tapaa perustella. No mä näkisin, että niin kuin sanoin alussa, että tässä ei olla keksimässä mitään erityisen uutta, että tulevaisuuskuvien tutkimuksella on pitkät perinteet. Fred Pollack, Anita Rubin, Wendell Bell, se on aika semmoista perustulevaisuuden tutkimusta. Yhtä lailla kriittinen tulevaisuuden tutkimus, siinä on paljon nostettu esiin tällaisia tulevaisuuskäsitysten taustaolettamuksia ja näin. Esimerkiksi causal layered analysis-menetelmä on siitä hyvä esimerkki. Mutta sellainen, mitä mun nähdäkseni siis ehkä varsinkin tulevaisuuden tutkimuksessa itsessään ei ole niin hirveästi nostettu esiin, että mitä tulevaisuuskäsitykset ikään kuin tekee yhteiskunnassa. Miten tulevaisuuskuvat tai yleisesti tällaiset jaetut mielikuvat, imaginaarit vaikuttaa tulevaisuuden muotoutumiseen. Ja tässä yhdistyy se, mitä aikaisemmin sanoin, tämä ajatus ajallisesta muutoksesta ja toisaalta sitten näistä tulevaisuuskäsitysten tutkimisesta. Eli koitetaan tuoda niitä yhteen. Ja siinä nousee sekin kysymys, että millä tasolla tämän tyyppistä asiaa on hedelmällistä tutkia. Ja niin kuin mun nähdäkseni kiinnostavaa on tarkastella sellaista välitasoa, että ei tarkastella yksilötason tulevaisuuskäsityksiä pelkästään ja yksilötason toimintaa, eikä myöskään tällaista koko yhteiskunnan
kehityksen tällaista suuren kuvan maalailua, vaan jotain siltä väliltä, puhutaan instituutioista tai vaikkapa organisaatiotasostakin, jotain sellaista, kuitenkin sellaista niin kuin jotain rajattua tiettyä muutosprosessia, kuten esimerkiksi tämä yleinen tietosuoja-asetus, EUn yksityisyyden suojan muutosprosessi. Ja tässä niin kuin otsikossakin käytän jaetut mielikuvat käsitettä, ja se on siis imaginary on se käsite, ja mä en ole sille toistaiseksi löytänyt parempaa suomennosta, että sitäkin saa ehdottaa, jos sellaiseen joku on törmännyt. Ja se syy, miksi mä tykkään käyttää tätä käsitettä, on se, että se on laajempi kuin tulevaisuuskuvat. Vaikka tietyllä tapaa puhutaan hyvin samanlaisista asioista, niin silloin kun puhutaan imaginaareista tai jaetuista mielikuvista, niin se on laajempi, koska tulevaisuuskuvat viittaa aina johonkin tulevaan, johonkin tiettyyn tulevaisuuden tavallaan lopputulemaan tai tulevaisuuden tilaan. Mutta imaginaarit ei välttämättä käsittele eksplisiittisesti tulevaisuutta, vaan ne voi käsitellä ylipäätään sitä tavallaan tapaa, jolla ihmiset ymmärtää oman olemisensa yhteiskunnassa ja maailmassa. Ja sellainen ikään kuin mielikuvituksen värittämä tapa, jolla me ymmärretään meidän yhteisöjä ja yhteiskunnallista maailmaa. Eli se on ihan yhtä lailla käsittelee nykyhetkeä, se voi koskea historiaakin, ei pelkästään tulevaisuutta. Eli se on laajempi kuin tulevaisuuskuvat. Mutta yhtä lailla kuin mitä sanotaan, että tulevaisuuskuvat vaikuttaa toimintaan, niin nämä niin kuin, tämmöiset jaetut mielikuvat motivoi vaikuttaa ihmisten toimintaan, ihmisten valintoihin. Ja mä tykkään erityisesti tästä, toi hiukan mutkikas toi määritelmä, jonka Jessop ja Summ esittää, mutta tämä, että imaginaarit, jaetut mielikuvat, tykkään tuossa määritelmässä siitä, että siinä on tämä ajatus, että ne kehystää ihmisten elettyä kokemusta maailmassa. Eli ne on sellaista, joka tekee kompleksisesta maailmasta hallittavan ja mahdollistaa sen, että ihmiset pystyy toimimaan. Eli tämmöiset imaginaarit, jaetut mielikuvat on sellaista, että yritetään tehdä kompleksisesta maailmasta jotenkin käsitettävä. Se on se perusidea. Ja tässä, mikä mun mielestä jotenkin on niin kuin tärkeää ja kiinnostavaa, on se, että nämä muuttuu jatkuvasti, nämä jaetut mielikuvat. Ja yhtä lailla instituutiot, jos ajatellaan tällaisia hiukan ns-kovempia tämmöisiä niin kuin sääntöjä, normeja, tämän tyylisiä asioita, yhteiskunnallisia instituutioita. Ja se, miten mä tätä luonnehdin omassa väitöskirjassani tällainen niin kuin hyvin yleisellä tasolla on, että voitaisiin ajatella, että käydään tällaista jatkuvaa neuvottelua uskottavasta tulevaisuudesta. Eri tasoilla sitä voidaan käydä vaikka mediassa tai sitten poliittisessa päätöksenteossa. Mutta yleisesti ottaen tässä niin kuin eri toimijat esittää jonkinlaisia tarinalinjoja, narratiiveja, joiden taustalla on tällaisia erilaisia jaettuja mielikuvia tai imaginaareja. Ja jotkut näistä tarinalinjoista, kaikilla me tiedetään, että esimerkiksi media on täynnä erilaisia näkemyksiä asioista, ja jollain niistä ei välttämättä ole hirveästi merkitystä. Mutta jotkin niistä jollain tapaa vakiintuu, niistä tulee osa semmoista jaettua tapaa puhua tietyistä ilmiöistä, vaikkapa yksityisyydestä. Täytyy taas sanoa, että näin ei siis ole mitään niin kuin uusia ajatuksia, mutta on sitä niin kuin tavallaan ajatusprosessia, mitä mä yritän niin kuin tulevaisuuden tutkimuksen näkökulmasta lähestyä näitä asioita, joista monet esimerkiksi yhteiskuntatieteen tutkijat on paljonkin kirjoittaneet. Ja tässä muutosprosessissa niin erityisesti tämmöiset kriisit, murrokset on sellaisia, jotka avaa mahdollisuuksia vaihtoehtoisille tarinalinjoille, vaihtoehtoisille visioille. Eli tavallaan avaa oven sille, että jotain uutta ehkä voi nousta. Ja mä näkisin, kun mä ajatellaan tulevaisuutta, tämä on ehkä se syy, miksi sitten kuitenkaan en halua mennä skenaarioihin, tällaisiin määriteltyihin skenaarioihin, koska me ei voida niin kuin ennustaa tätä kehitystä. Eli sanoa sitä, että mikä tämän neuvottelun lopputulema on. Mutta me voidaan tunnistaa ehkä, jos halutaan olla varovaisia, halutaan ottaa kompleksisuus huomioon. Tiedän, että skenaariothan on usein, siis skenaariot ne on työkalu. Ei siinä pyritäkään ennustamaan, se ei ole se pointti. Mutta jos ei haluta mennä siihen skenaarioiden maailmaan, niin me voidaan kuitenkin tunnistaa piileviä mahdollisuuksia tietyssä kehitysvaiheessa, tietyssä ikään kuin neuvottelutilanteessa. Joten väitöskirjassani mä ehdotan, että oikeastaan 4 tällaista tutkimuskohdetta tai voisiko ajatella vaihetta on relevantteja, kun yritetään
päästä käytäntöön, miten voidaan tehdä tutkimusta tämän tyylisellä lähestymistavalla. Ensinnäkin pitää huomioida tämä historiallinen konteksti, esimerkiksi tällainen murrostilanne, ymmärtää sitä, että mitä on tapahtumassa. Toisekseen toimijoiden tarinalinjat, eli yrittää tunnistaa sieltä sellaisia toisistaan erottuvia tarinalinjoja, joita jotkut toimijat tai toimijatyypit, esimerkiksi tässä yksityisyyskeississä vaikka yritykset, teknologiakehittäjät, päätöksentekijät, kansalaisjärjestöt esittää. Kolmanneksi yrittää kaivaa niistä tarinalinjoista tällaisia jaettuja mielikuvia, enemmän tai vähemmän jaettuja käsityksiä siitä, että mistä tässä oikeastaan on kyse. Ja neljänneksi sitten pikkusen yritetään kurottaa, jotta ei pelkästään käsitellä nykyhetkeä, niin yritetään kurottaa sinne tulevaisuuteen ja nähdä jotain piileviä mahdollisuuksia, ikään kuin sellaisia nousevia mahdollisia tulevaisuuksia, joita siinä hetkessä on. Tämmöisinä välikysymyksinä, niin mun mielestä ensimmäinen kysymys on totta kai tämä, että miksi tutkia imaginaareja? Ehkä mä jatkan tämän esityksen nyt tässä kohtaa loppuun, koska me ollaan tosiaan sen verran yliajalla, että voidaan ottaa keskustelusta sen jälkeen, mutta on minusta hyvä tämä niin kuin kriittinen kysymys tässä kohtaa. Ja mä näen ehkä toi tavallaan kurottaminen kohti niitä piileviä mahdollisuuksia on se, missä voi olla jotain muutakin kuin tällaista akateemista arvoa tämän tyylisen lähestymistavalla. No jos mennään tähän keissiin, eli tähän yksityisyyden suojan muuttumiseen, niin tässä tosiaan oli fokuksessa oli tämä EUn tietosuojauudistus vuosina 2009-2016. Eli väitöstutkimus on aina niin pitkä prosessi, että nämä ehtii tietyllä tapaa nämä tarkasteltavat aiheet ehtii jo olla kohtalaisen vanhoja siinä vaiheessa, kun väitös tapahtuu. Eli tämähän on nyt jo tapahtunut asia ja tämä on GDPR, tämä yleinen tietosuoja-asetus, joka tästä prosessista tuli, niin se on jo tosiasia ja me yritetään elää sen kanssa ja monilla on siitä eri mielipiteitä. Mutta jos ajatellaan sitä ikään kuin murrostilannetta, sitä muutosprosessia, joka johti GDPRään, niin siinä oli varsinkin sen avaavassa vaiheessa, kun oli tällaisia julkisia konsultaatioita, niin siinä esitettiin erilaisia tarinalinjoja, joita mä yhdessä väitöskirja-artikkelissani tunnistan sitten 2 tällaista ideaalityyppistä tarinalinjaa. Ja yritän sitten siinä väitöskirjassa kaivaa niistä tällaisia erilaisia kerroksia ja vähän erilaisia ikään kuin tulevaisuushorisontteja tai tapoja käsitellä tulevaisuutta näissä tarinalinjoissa. Ehkä tämmöisenä yleisenä löydöksenä voisi sanoa että mä näkisin, että yksityisyyden suoja tässä tilanteessa, niin se on jollain tapaa lainausmerkeissä umpikujassa tämmöisen 2 tarinan välissä, josta toinen on tämmöinen jatkuvan kasvun tarina ja toinen on tällainen traagisen menetyksen tarina. Tässä jatkuvan kasvun tarinassa, jota ennen kaikkea niin kuin yrityskenttä edistää, niin yleisenä tarinalinjana on tällainen edistys, tällainen ikään kuin arkkityyppisenä tulevaisuustarinana on tällainen edistyksen tarina, eli ollaan menossa eteenpäin. Ja tulevaisuus tämän tyyppisessä tarinassa nähdään ennen kaikkea hyödynnettävänä resurssina, eli luomalla niitä odotuksia siitä loistavasta datataloudesta, joka on edessä, ja siitä murroksen jälkeisestä maailmasta, niin pystytään pönkittämään niin kuin taloutta nykyhetkessä ja saamaan omia liittolaisia ja ikään kuin edistämään sitä datataloutta nykyhetkessä ja tulevaisuuskuvilla. Ja sitten yksityisyyden suojan muutos, joku voisi sanoa rapautuminen, mutta se, että se on muuttumassa, niin se nähdään tämmöisenä ihan luonnollisena kehityskulkuna, jossa ei välttämättä ole mitään huolestuttavaa. Että se on tämmöinen luonnollinen ikään kuin evoluutio, että arvot muuttuu. No, tämä traagisen menetyksen tarina on sitten jollain tapaa on niin kuin hyvin erilainen, en mä sanoisi vastakkainen, mutta että siinä nähdään taas tämä yksityisyyden suojan muutos hyvinkin dramaattisena. Eli se on perustavanlaatuinen murros, joka muuttaa sitä tapaa, jolla ihmiset on yhteiskunnassa ja se uhkaa perusoikeuksia esimerkiksi. Ja siinä tämä niin kuin ajallinen orientaatio, tulevaisuuskäsitys tai tavallaan tulevaisuusasenne on sellainen, että oikeastaan voisi sanoa sellainen niin kuin odottava, että on jotain tämmöinen niin kuin tragedia tulossa ja yritetään ikään kuin elää siinä, jos ei pystytä estämään sitä, niin ainakin elää sen kanssa
suuntautua siihen, eli se on tämmöinen tavallaan uhkaavan katastrofin tarina jollain tapaa, ehkä hiukan kärjistettynä. No mun mielestä se niin kuin tärkeä kysymys tässä keississä on se, että miten tästä umpikujasta päästään eteenpäin. Tietysti tämä yleinen tietosuoja-asetus on yksi yritys niin kuin neuvotella tätä tilannetta, ja siinä on tietysti pitkä niin kuin EU-elinten prosessi, joka johti siihen lopulliseen tulokseen, ja ihan hirveästi lobbaamista. Mutta se, miten siitä niin kuin yleisemmällä tasolla pitäisi päästä eteenpäin tämmöisestä umpikujasta, jossa on tavallaan tämmöinen varovaisuus, tragediakuva ja sitten tällainen niin kuin huima edistysvisio, niin tavallaan, jotta pystyttäisiin näkemään ehkä semmoinen niin kuin laadullisesti erilainen tulevaisuuden yksityisyys, joka voisi olla jotain positiivista, niin siinä on erilaisia mahdollisuuksia, missä voidaan nähdä ikään kuin sellaisia piileviä mahdollisuuksia. Ensinnäkin voidaan miettiä näitä tämmöisiä käsityksiä tämän aiheen ympärillä, esimerkiksi kytköstä vaikkapa tämmöisiin yleisempiin kehyksiin, kuten esimerkiksi vaikka kyberturvallisuuteen tai ihmisoikeuksiin tai mahdollisesti jopa kestävään kehitykseen joiltain osin. Tietysti se on vähän monimutkainen kytkös, mutta tavallaan tällaisia mahdollisuuksia on nivoon näitä niin kuin ajatuksia yksityisyydestä johonkin tämmöiseen laajempaan, ja sitä on totta kai tehtykin. Ja toisaalta sitten niin kuin rakennepuolella voidaan ajatella, että tämä datatalous, samalla lailla kuin tämmöinen niin kuin finanssitalous, joka vuonna 2008 koki tällaisen romahduksen, niin yhtä lailla tämä datatalous on jatkuvasti kriisiherkkää. Ja ne kriisit, kuten sanoin aiemmin, niin ne on mahdollisuuksia avata jotain uutta. Totta kai ne voi olla myös hyvin tuhoisia, mutta yhtä kaikki, niin se on tavallaan se kriisiherkkyys, se on tietysti joillekin se on aina mahdollisuus, että voi niin kuin nähdä jotain uutta tällaisen. Että jos tämä niin kuin tämmöinen datatalous tai jota jotkut kutsuu niin kuin valvontakapitalismiksikin, niin jos se ajautuu tämmöiseen kriisiin, esimerkiksi yhteiskunnallisen hyväksyttävyyden takia, niin tämä on sellainen, missä voidaan nähdä mahdollisuuksia johonkin uuteen. Ja ehkä semmoinen niin kuin, tavallaan tämän kriittisen tulevaisuuden tutkimuksen mukaisesti, missä ehkä ne kaikista perustavanlaatuisimmat mahdollisuudet piilee, niin se on tällainen perusolettamusten kyseenalaistaminen, jossa yhdistyy ehkä tämmöiset diskurssit, tarinat ja rakenteet. Eli jos nostetaan vaikka tuo informaation käsittelyn imperatiivi, mitä on esitetty tämmöisenä, että se on tällainen niin kuin perususkomus, että meidän kulttuurissa ja yhteiskunnassa me ajatellaan, että enemmän dataa on yleensä aina parempi, enemmän tietoa, enemmän informaatiota on parempi. Niin jos kysytään, että onko se aina totta, tarvitaanko me aina enemmän tietoa ja tarkoittaako se lisää kompleksisuutta, tarkoittaako se välttämättä parempia päätöksiä, parempia tavallaan viisaampia päätöksiä. Tästäkin niin kuin, tästä informaatioimperatiivista, se on hyvä esimerkki sen takia, koska se osoittaa sen, miten hankalaa toisaalta tällaisten perusolettamusten kyseenalaistaminen on, koska se on riskialtista. Ja ensinnäkin tämä, jos ajatellaan tätä neuvottelua uskottavista tulevaisuuksista, niin se, että puretaan ja avataan tällaisia perusolettamuksia, niin mitä kuitenkin pidetään niin yleisesti positiivisina, että siinä voidaan menettää uskottavuus. Ja toisaalta sitten vaikka jos tavallaan onnistutaankin, niin mitä siinä riskeerataan silloin? Eli halutaanko luopua tällaisesta esimerkiksi hyvään ja laajaan dataan perustuvasta päätöksenteosta? Onko se sen arvosta? No joo, lopuksi mä haluaisin nostaa tässä ihan tähän illan päätteeksi vielä muutaman tämmöisen pointin, eli totta kai tämä keskustelu digitalisaatiosta, se on siirtynyt tästä EUn tietosuojauudistuksesta jo ihan uusiin suuntiin osittain. Eli puhutaan esimerkiksi vastuullisesta tekoälyn kehittämisestä, dataistumisesta, algoritmisesta oikeudenmukaisuudesta, jolloin tästä herää oikeastaan se kysymys, että mitä uusia piileviä mahdollisuuksia tässä uudessa nykyhetkessä on. Tämä on sellainen, mikä kiinnostaa kovasti ja mitä haluaisi. Totta kai tämä on sellainen niin kuin liikkuva maali, eli se on hyvin vaikea siinä vaiheessa, kun ne on tunnistanut, niin tilanne voi olla jo edennyt. Että tämä on siinä mielessä hyvin haastava tapa tehdä tulevaisuuden tutkimusta. Mutta yhtä lailla minua kiinnostaa se, että vaikka tästä kaikesta näkee, että on hyvin tämmöinen niin kuin akateeminen perusintressi tässä, niin toisaalta miten tämän tyyppistä tulevaisuuden tutkimusta voitaisiin tuoda käytännönläheisemmäksi, esimerkiksi työpajamenetelmiin.
Et causal layered analysis on yksi sellainen lähestymistapa, missä voisi ajatella, että tämän tyylistä tulevaisuuden tutkimusta tuodaan, mutta mitä muita olisi? Miten voitaisiin viedä sitä metodikehitystä ja tuoda tämmöistä hyvin tavallaan, tuoda jotain tästä niin kuin akateemisen tulevaisuuden tutkimuksen kehityksestä myös sitten sinne käytännön tekemiseen ja ennakointiin. Kiitos